Jukka Odilta morjesta. Me halutaan olla Suomen paras verkkosivukumppani meidän asiakkaille, nimenomaan Oditech-yrityksen puolella, joka näihin asioihin on keskittynyt. Ja omalla porukalla sitten määriteltiin se, että mistä elementeistä ne tyytyväiset tai Suomen tyytyväisimmät verkkosivuasiakkaat syntyy. Ja ensimmäinen on tietysti se, että omalla porukalla on hyvinvointi kohdillaan ja se yhteistyö eri ihmisten välillä toimii. Toinen on se, että niin kuin valmistus- tai tekoprosessi on auki kirjoitettu ja hyväksi havaittu. Toki on monta iteraatiota ja korjauskierrosta mahtunut sinne väliin, mutta että sen prosessin oleellinen ulottuvuus on asiakaskommunikaatio. Et meidän asiakas tietää koko ajan, missä mennään. Ja sitten kolmas steppi on se, että jos ja ennen kaikkea kun tehdään virheitä, niin niitä on ihan turha väkisin peitellä, kommunikoidaan ne avoimesti ja opitaan niistä. Mietitään, että mitä meidän kannattaa ensi kerralla tehdä paremmin. Käy lukemassa meidän osaamisesta ja siitä, että minkä takia me ollaan Suomen paras verkkosivukumppani, niin lisää meidän nettisivuilta.